Ottelu on päättynyt. Tervetuloa Sharp Studioon. Kyösti, mitäs nyt mietit? Tämä on nyt se kuuluisa, että 0-3. Ei paljon jäänyt lapsille eikä lastenlapsille kerrottavaa. Ei, yritystä oli, mutta se ei konkretisoinut tänään millään tavalla pyöreä niin omena taululla. Ei pomppinut. Ja mulla tuli mieleen oma eletty kesä tässä, että menestyminen ruokkii menestymistä ja se vahvistaa itsetuntoa ja joukkueella voisi ajatella, että tällä hetkellä on siinä just se juttu. Et niin kuin mä sanoin tuossa edellisellä erätauolla, että valmentaja meillä on, Veska meillä on, hyviä äijiä, mutta se, että he löytää sen oman tekemisen ja uskoo siihen ja sitä kautta tulee onnistumisia ja se mylly lähtee siitä. Mutta soundi on aika ajoin aika mehevä. Niin, on siinä mahdollisuudet, kyllä. No, sä lähdet nyt tästä seuraavaksi, lähdet keikalle tuonne synkkään syyskeliin. Kesärenkailla. Milläs, sä oot siis myöskin rohkea ja rakastat jännitystä. Mutta jääkö tämä, kenties tämä vierailu täällä, niin kummittelemaan sua tuonne takaraivoon? Voisiko tästä syntyä joku teksti? No. Mä oon kuullut, että sulta on kysytty näitä. Joo, siis kyllähän tästä tekstin syntymää saa, mutta ei se välttämättä imartele nyt tepsiä välttämättä. Mutta ehkä semmoinen raastavan niin, semmoinen tunnemyllerryksen jälkeen kenties siellä lopussa on esimerkiksi joku vapauden patsas tyylinen ratkaisu. Mietin just sitä niin kuin yksittäisen pelaajan fiilistä, vaikka peilaa niin kuin omaa elämää, kun menee rundilta tai pitkän keikkaviikon lopun jälkeen kotiin, että millainen se vastaanotto on siellä ja mitä kerron siitä reissusta, että mitä jäi käteen. Niin ajattelen just tämmöisen yksittäisen pelaajan tällaisen matsin jälkeen, kun se menee sinne kotiin, niin jos siellä on joku, joka kysyy, että no, miten peli meni, niin kyllähän siinä varmasti käydään aikamoisia tunteita läpi. Niin tuossa jo aikaisemminkin sä sanoit siihen, että viittasit siihen, että tämä on, tai me keskusteltiin, että tämä on myöskin erittäin paljon tunnelaji. Kyllä. Ja tuossa näiden meidän pelaajien yksittäiset avut ja taidot, ne ei ole hävinnyt mihinkään, mutta kun se fiilis vielä saadaan kohdalleen ja just ne viimeiset hitsaukset tehtyä, että se koko paletti toimii, niin ja mun se mielestä on aika iso savotta. Tämä oli eka matsi tällä kaudella. Meillä on hyvä jengi, millä me käydään. Mä oon aikaisemmin käynyt paljon enemmän, mutta nyt on ollut sattuneesta syystä paljon muuta ohjelmaa. Mut mun mielestä täällä Turkuhallissa alkaa olla puitteet aika makeet. Täällä on kaiken näköistä oheisohjelmaa. Että se jengi vaan, se sytyttäjän rooli yhtä lailla kuin keikoilla, sen artistin rooli on sytyttää se yleisö. Niin kyllä se menee myöskin lätkäs niin, että kyllä sen joukkueen pitää sytyttää se yleisö, eikä niin, että yleisö ja se, että sen jälkeen kun se joukkue saa yleisön, niin sitten heillä on kuudes pelaaja. Näin sanoo Kyösti Mäki-Mattila. Kiitoksia Kyösti sulle. Kiitos. Vierailusta ja turvallista keikkareissua. Kiitos. Regaleke. Ja me palataan sitten totta kai Sharp Studioon seuraavassa kotimatsissa, mutta nyt hyvää viikonlopun jatkoa.